Mulla on kaikki legendary skinit, eli ne kultaiset skinit. Warning. Ring movement in progress. Good. Inside the next ring. Attention. Where? Delivering care package. Siellä sitten tähdätään, mutta siksi se juoksee tuonne. Ihan paniikissa. Missä, missä, missä? Jatkat mua tähdätään. Niin. Mutta on sellainen passi sille, että you're being aimed at. Round 4. Beginning ring countdown. Yeah, I'm inside the next ring. Vittu. Enemy over there. Suhteellisen, joo. Kyllä siitä lähtee semmonen pieni. Siellä on Revenantin ulti tuolla. Mitä helvettiä? What is this? Mitä? Oi ei just tapahtunut. Yeah, I'm inside the next ring. Se on vaan nää shader. Tapahtui.